Päivä. Päivä. Tervetuloa. Kiitoksia. Olen Rogerio. Hei Sari. Hauska tutustua. Etsiskelen perheautoa, semmoista mihinkä mahtuisi koira myöskin mukaan taakse. Okei. Sitten kaksitupinen on hyvä, se on farmeri tai SUV. Tämä on hyvä, se on Ford Focus. Siellä on myös Kuga. Molemmat on iso paikka takana. Joo. Voi laittaa koira tai myös matkalaukut tai tavarat. Tämä puolella on uusi auto, onko sä kiinnostat sitä vaihtoehtoa? Tämä puolella on vaihtoauto, erilainen merkit ja myös maalia. Tästä voi löytyä sitten bensiini, hybridi, dieseli, sähköä. Sähkö tai hybridi on oikeastaan ehkä semmoinen, mikä eniten kiinnostaa. Okei. No tässä on kaksi. Ensimmäiseksi yksi on sähkö. Ja toinen on hybridi. Okay. Tämä on Mitsubishi-merkit ja tämä on Ford Kuga. Onko sinulla budjetti esimerkiksi? Noin 30 000 euroa. No molemmat käy sinulla budjetti. Joo. Siellä on myös Volkswagen, että on myös sähkömoottoria. Kaikki on noin sama kilometriä, että on käytetty. Molemmat tämä on täysin sähkö, mutta tämä on hybridi. Okei, entäs sitten se Mitsubishi? Tämä on 71 000 kilometriä ja on vain sähköä. Iso takapenkki tässä. Ei penkki, takapaikka. Takakontti. Kontti, joo, kiitos. Ja tuolla on Volkswagen. Hyvä, katsotaanko se vielä? Se on myös sähkö. Haluat katsoa sisälle tai istupaikat. Tämä on noin vähän isompaa kuin toinen. Aivan. Meinasin kysyä, että onko tämä vähän isompi kuin näyttää siltä. On vähän isompi. Mä voin kertoa sinulle kaikki. Istu vaan. Kokeillaan. Tämä tulee pois, jos sä haluat. Aivan, niin silloin koira. Kyllä. Sä voi laittaa sun, se on cage tässä. Aivan koirahäkki. Niin. Kaikki on sähkö, kaikki esimerkiksi istupaikat. Paljonko täällä on ajettu? Se on 71 000 kilometriä. Okei. Ja tämä on, missä se on, 2022 vuonna. Saako teiltä rahoitustarjouksen? Totta kai. Hyvä. Minkälainen korko on tällä hetkellä? Pitäisi katsoa siellä, mikä auto se on. 2-3%. No niin, joo, ei ole kovin paha korko. Hyvä. Mennäänkö tekemään kaupat? No niin, kiitoksia. Kiitos.